Eikö hyvä Hetkellisesti. paarma turpaan, niin se on siinä. Sitten kun siitä tulee sellainen kunnon
Ei vituta. Hienoa. Alles good. Tuo Wingretit taas ostettu. Taas voidaan jatkaa rehellisesti matkaa. Olemme Itävallassa. Aivan kohta olemme Itävallassa, joo. Kova. Tervetuloa. Kamera näyttää. Cantare. Mitä? Älkeen kalkeet. Juomassa. No, otetaan nyt.
kun se oli hurjan näköistä tuollakin mentiin ja katto saatana sinne rotkoon, että jollin verran matka. Nonni. Tää on nähty. Messi ensimmäiseen metuun viimeiseen, missä on kato koko leskää kuvattu. Vedetään tonne alas. Tuo ensimmäinen risteys, niin pysäys sinne. Eikö Pekka jätä, kun tämä ajolinja Pekka? No joo. Pekka, me siellä! Saatiin kaikki synnit anteeksi. Joo, kyllä. Tuo on aika hyvä kortti, kato pitää noin heinäpäivää, kun lehmät on laitumassa. Taas on hyvä meininki. Ilman kosteusrosetta. Joo. Eihän sulle äänitys oo päällä. Tuohan näkyy ihan, näyttäisi Tapsa ihan tanhupallolta. Otetaanko pieni? Tänne, tää on Simmoko. Tää tulee tilannekuva. Eikä tiedä, ketkä Momo se on. Porukassa on yksi huutopo, niin kaikki kärkee. Ei tää on hauskaa. Kiva, ettei minuuta vielä odottaa. No niin, joo. Joo. Porukan tanhupallo. Joo. Coca-Cola. Siinä sitten saappaita kuivatetaan, kun koko päivä on ajettu vesisateessa. Se on 250 kilometriä ja saatiin sitten fööni, millä ne saappaat kuivataan ja maukkaa nyt siinä duunissa.
Dodin. And the chief, yeah. Ja. Chief. Chief Rara. Joo. Sitten pojat söi sinne karrifurstia oikein viehättävässä seurassa. Bartolomé, no? Hyvää lomajatkoa teillekin. Tuli vastaan, kerroin pitääkö tuolta lyöhän sitä lyötä. We hope that you enjoy this internet. On ulospäät, on maisemat. Taas täällä. Suurmiehet. Vähän eri kokoonpanolla, mutta perusjäsenet edelleen mukana. Mennä vaan. Ei tossa ollaan ihan huipulla. Ois pitänyt se bussilippu ostaa sit kuitenkin. Niin, ei toi kyllä kävely oli vähän liian rankkaa. 4 vuotta sitten kun tänne kaputtiin, niin oli jonkun verran parempi kunto. Kyllä toi ikä painaa, ei auta mikään. Mut täällä taas. Komm, mein Wildfang steht die Haare fest mich. Ach, lass die ganze Welt versinken, hab ich Mitäs me laskettiin äsken moottoripyöriä? 21 moottoripyörää ja 1 mopo. Niin. Mutta täällä 2800 tästä. Joo. Tässä toiseen suuntaan, kun mennään. Joo, no nyt. Jostas hitaasti. No se täyttyy kokonaan. Yli ylärajan. Jätteet maksoi hyvän palvelun ne. Joo. Sillä kortilla. No niin. Tosiaan ennen Grazia lähdetään tästä. Ton. Tätä. Ja nyt laitoin, että ohita Grazia. Joo. Täytyisi olla takahittua siihen poliisiin jo.
Joo, jäi vähän Itävallan poliisista paskamaku. Joo, niin oli. Joo. Ja sit se oli vittumainen. Oli. Sit se äänen sävykin oli melko. Joo. Niin, tätä on vasta alku. Pekka, älä nyt television pelottaa, että täällä ei enää Cameraman, it's me. Bye. Have a good journey. Viimeksi oli niin saatana No puusta. jos siellä veit viikit siitä jo, niin... Nyt ollaan jätket maa. Myötä kädet pois taskusta. Kumpaa vai video? Kumpaa? Saatana Antaa videota. No niin. Selittämistä pikkasen. No. Luulin, että aamupala pitää maksaa. Ei tarvitse. Loistopaikka, hyvä palvelu. No niin. Toivotti uudestaan tervetulleeksi. Hienoa. Se ei ollutkaan tuttukaan. Olen Auschwitziin menossa ja mikä kiva, me ollaan ranskalaisten ryhmässä ja mulla taitaa tulkki olla tässä, mikä on niin ehkä tuo puolalainen. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Hieno päivä. Parhaan niin, että on paljon semmoista vaikka. No ei se tule kuin polvi. No ehitään mihin noi ehitään. Ei. Katsomassa kurjuuttaa ihmisen
tuomisvimmaa. Raakuutta sanoo Pekka. Antaa kastella meidät kohta. Ne laitetaan kokonaan uusiksi sitten. Ai. Näkyvät kohdat laitetaan uudella putkella. Ja... Ei oo mitään kiirettä. Hei! Tulossa taas jälleen kerran hieno ilta.
missä kaljaa. Hyvä veto. No niin, väsynyt mutta onnellinen. On, kyllä. Ja tyytyväinen. Nyt Pekka leipä suussa ja matka lähestulkoon lopussa. Tunnelmat. Sanoin, niin me panisin viikon kotiareistiin. Väsynyt mutta onnellinen. Tapsa. 2 viikkoa reissattu ja melkein samoissa kämpissä asuttu ja nukuttu. Fiilingit. Hyvät. On tutustuttu toisimme ja olen ollut lomalla. Mitäs tämä röllipeikka? Tosi hyvä reissu, kiva porukka ja kaikki meni ihan nappiin. Pelle miljoona. Ihan hyvä reissu oli kaiken puolen. Kiitos vaan kaikille kavereille. Hyvä. No niin, Jukka. Mahtuuko molemmat posket kuvaa varmasti? Kyllä ne siellä on. Pyydän kaukaa zoomaan. No, mitäs näin kokeillaan aina koeaikana? Luuletko, että tuli paikka elastisiin? No sehän ei ole minusta enää kiinni. Mutta hyvä reissu. Kiinni. Minusta oli hienoa nämä Alpit, vuoret ja sitten siellä, en muista enää mitä maata oltiin, kun oli valtavan hienoja laaksoja ja vuoria ja laaksoissa niitä kyliä ja sitten siellä vuoren rinteillä muutamia taloja, niin minusta ne jäi minun muistikortille. Hienoa. Hieno reissu. Maukka tuli vähän niin kuin ylimääräisenä mukaan Pekan houkuttelemana, mutta takastulomatkalla niin moni asia on jäänyt näkemättä ja kokematta, jos ei Maukka ollut mukana. Maukalle iso kiitos, Pekalle iso kiitos, Jukalle iso kiitos ja Tapsa hieno reissu. Ja sinulle iso kiitos vetämisestä. Vetäjälle. Ja Todella hyvin vedetty. hyvä veto. Hyvä veto, siinä on hyvä päättää. I love Elastin.